Mä sanoin sun äsken, että et ehkä kuulu, mä sanoin niin hiljaa, mutta se, että sellainen iloisuus ja onnellisuus, se näkyy. Kiitos. Ja se on, tuntuu hyvä. No niin, mahtavaa. Kyllä. Mitäs tää kaveri? On vasta iloinen, on se varmaan porukka. Se on tulossa. Joo, se on oppipoika, se on tulossa vastaan. Oletko koskaan ennen nähnyt häntä? On, on. Me ollaan tota itse asiassa nyt Atenkaan, niin tänään lähti roadtripille ja kotimaan matkailu. Ollaan 6 päivää kerätään Suomeen. Tollemainen arvo. Joo. Mä oon kai tykännyt siitä, että kotimaan kunniaa. Kyllä. Just näin, just näin. Ja Atte lähtee sitten tiistai Oulu ja mä lähden siitä sitten vielä Inariin. Ja mä oon sitten toisen viikon vielä sitten. Pitkä reissu. On. Kyllä. Ei tiedä. Mutta ei mitään. Hyvät kesäjatko. Mä toivon sulle sitä samaa. Kussi. Mahtavan. Koko porukalla. Kiitos. Tää Ansa. Atte, täällä on edelliset vieraat täällä, hei. Atte. Atte. Nyt lähdetään vittuun. Tää Ansa. Ei, Atte ei huomannut. Atte! Ai joo. Tää on tosi paha. Haluutsä Fat Lizardia? Hei. Noin. Onko hyvä? Chatti repeilee. Ai oli hyvä, mä annan sulle toisen huikan tossa. Noin. Tää on hyvä. Toivottavasti tää on vitsi. Toivottavasti tää on tippa vitsi. On siis. Siis toihan meidän puutarhuri. Puutarhuri. Juu. Sua tarvitsee sydän ystävästi aikuisen naisen. Ja voi kaunis kotimaa, kerran voi ihminen nuori olla saa. Sehän sitä vielä puhta rakkauden ylimäkin. Tarvitsetko se lämpösiä? En. kylläpä. Ui vittu. Nyt on jälki jätetty tänne. Voi vittu. Ei ku. Ton verran se tipahti. Älä ku sekin hajoo kohta. Tätä tuolaan saatana. Sekin hajoo kohta. Ei kato ku nää on näitä tämmösiä. Just nostaa vaan paikoille. Ei se kyllä. Ei se kyllä pysy. Onko se on portaan vika? Ei se käyttäjä vika. Ei mussa todellakaan voi olla vika. Hei vittu, mitenkä? Mäkin huudan, mäkin olen kännissä. Tajuan kaiken, osaan kaiken, mimit mua haluaa. Antakaa, mäkin huudan, mäkin olen kännissä. Tiukka aikataulu, mutta kyllä se on nyt tukea. Kyllä se Atte painaa sen purkkiin. Seija, tuu jutulle. Ei se ui kumminkaan. Turpa kiinni ja polville siitä. Turpa kiinni ja polville. Mitäs vittuu siellä tapahtuu? Vähän varoitin. Jos niin, tule kanssani. Jos sä tahdot niin. Lupaan, että tuun! Mitäs vittuu siellä niinku... Niin, oho! Te määrätte kättä siellä, joo. Pojat vääntää kättä siellä. Hienosti. Se on... Ihan perusmeininki täällä. Kättä vääntää. Välillä vittullaan, välillä tehdään näitä ja välillä... Miten helvetissä voi kuvata tätä? Hei, tässä joku 1700 ihmistä katsomassa tätä teidän sekoilua. Tämä on
vittu. Helpottaako se, jos mä puhallan sua? Älä vittu puhalla, ai saatana! Ai vittu, ai saatana! Tipa! Ei nyt lapset lopetatte, saatana! Et helpottaako se? Ai vittu! Sano siit, kun haluat lähteä uimaan. Älä vittu puhalla! No ei, mä ajattelin... Vitsu, et saatan, et! Ei vittu, ei saatan. Et se siitä. Joo, niin. Kuule kyllä. Käviks sä suihkussa? Kävi. Missä sun vaatteet on? Vai lähetkö sä noin solteilla? Atte, mitä? Ei, no, sä oot housut käännetty väärinpäin. Atte, mitä vittua? Liittyvästä 26. Moi! Olin dinosaurus! Rex! Tipatkaa tätä, niin mä näytän Atelle aamu. Suuret! Sulla on suuret tissi! Voitteko klippaa tätä, niin mä aamulla katsotaan heti alussa, niin Atte kattoo omia eilisillä klippejä. New date is on fire! Hämeenlinna! Mä mentin ohi jo. Laita tuon, minkä mä pyysin. Joo, mä laitan, mun pitää katsoa tätä ajoa. Minkä mä pyysin? Et sä muista? No. Tule alalta. Kukku! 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 Aika, monkey in my back. Kato, tulee tän sivusta. Joo, joo. Klipatkaa tää. Mitä? Sä rääki ensin kiel, sä rääki. Mä rääki estikäl, joo. Sä rääki, että on... Mä oon sun vanhaima juures, ja... Mä kuulen, me ollaan menemään... Me menneet tonne eteenpäin. Ja... Mä luulen, että me mennään, en tiedä onko oikeeta vaan se, mutta mä tahdon, että me mennään eteenpäin. Ainoa me mennään eteenpäin, ainoa eteenpäin. Mä tiesin, että tää tulee jossain tässä vaiheessa. Sulla on toi takaraivus tää nyt tää virolaisille. Ei se etutukka ei kunnolla, vaan etutukka kunnolla. Noniin, Ahto, nyt lähtee sun. Nyt tuli toimineen skriini johon, mennä, mä mennä, tää on sun. Mun nenä edes niinku kiitottiin, ja se vetti. Hei! Mutta vielä lehti siinä. Chatti, missä mennään? Missä mennään? Onks kaikki hyvin? Mitä siellä lukee siellä chatissa? Mitä siellä lukee siellä? Voi ääneen. Sijainti, Dironda, välihuikka. Joo. Klipatkaa tää zoomaaminen. Atti on kyllä imus. Mä oon imus. Imus. Voidaan tehdä ihan mitä vaan, mä oon imus. Äijä juo monkey from the back. Sä oot sanonut se englanniksi. Monkey to the back. Ei, kun monkey from the back. Sano, monkey from the back. Monkey to the fuck the back. Kun monkey from the back. Monkey the fuck the back. Ei, kun sano, monkey from the back. Monkey the from the back. Tai sitten monkey from my back. Sano. Meikä apparin paikalla, kun... koska eilinen yövuoro painaa alle ja pitää juoda apina pois selästä, niin no ei, hänkin nukkuu tossa. Vähän ohjaa samalla, kun ollaan Twitchissä. Noniin. Mitä vittu se vilkutteli pitkin? Se on meidän... Ei töötti, kaveri. Ei ole töötti, mutta kato. Hei, näittekö kun rekkakuski oli kato katsoja, niin se, eihän mä vittu tajua, mä mitä vittu, meillähän lukee, meillähän oli saatana. Se on varmaan kato nähnyt, että ollaan tulos kohta. Näin on. Kettu, onko? Oh. Kettu. Saitte sitten clip that shit. Vittu kettu. Tää on kunnon luonto TV, hei. Mä oon just se äijä, joka asentelee antenneet autolle. Älä.
Tää on Linnasampo erillä hyvä. Linnasampo? Kyllä, se on hyvä tuote, niin kuin huomaa. Te olette ollut pitkällä roadtripillä tuossa ja on tehty vaikka mitä. Just kävin katsomassa Twitchistä tässä yksi päivä, että kävin tehtää parit pommit myöskin järveen. Oli sen verran komeat pommit niihin, minkälainen meininki tänään? Tänään tultiin Tahkolle Jyväskylästä ja huomenna jatketaan Kainuuseen ja siitä mennään all the way Ivaloon jätkien luo mökille kalastaa. Kuinka pitkään roadtrippi kestää? 2 viikkoa. Tuleeko liveä? Mistä löytyy? Live Fitsistä, Larvinen 12, niin kyllä tässä jo 3 päivää laitetaan yötä päivää, niin striimiä. No niin, eikä. Miten Sansa lähti? Kato. Onko Litsin rooli nyt tiimissä, niin onko tanssiopettaja? On parantunut! Muistakaa, että aina pitää olla handsfree ja turvavyö autossa. Mitä? Luuliks ne, et mulla ei ole handsfree? Aina pitää olla handsfree, saatana. Ja sitten väliaikatietoa muutenkin, niin nyt ruvetaan puhua enää ihan millestä. Millestä tässä on? Atte, saatana, haki kuski tänne, mitä? Tää rupee olla jo kriittistä vittua, että otetaan vaan. Meillä on varmaan sotkamossa tyytti pohjassa. Atte on vetänyt penkkiä eteenpäin, saatana. Tää on niin källi, eikä oo lihonnut. Tullaan sotkamoon, niin pelkkiä. Mä en oo lihonnut vittu tässä. Atte on. Toni, kato. Sä olet vetänyt penkkiä eteenpäin. Joo, mulla on lyhyemmät jalat kuin sulle. Kumpula Jukalta voi kysyä niitä poron nahlitusvinkkejä. Takajalat tiiliskivien päälle ja kunnon ote ja... Se on kuulemma oikeesti lähinnä poron tavaraa. Oh. Ihmisen tavaraa. Onko? Täällä tietoa. Mut sit tosiaan kunnon ote ja sit potkaset siitä ne kivet vasemmalta ja se rupee hakee tälleen. Selvä. Hyvä tietää. Joo, näin ne on kertonut Lapin miehet. No niin, kuvaukselliset nuoret miehet. Tuuli kävi siinä sen verran. No niin, 3 jalan kanssa meni siinä. Jep, vielä lärppä antoi sen 3 jalan laajan. Sinne meni. Varavirta lähijää vai? Onks sun piuhaa? Tässä on sulle 8 Pro, ole hyvä. Mitä helvetti? Joo. Me kerättiin donation goali tossa venematkan aikana. Mitä vittu? Siinä on 8 Pro sulle, ole hyvä. Huhhuh, kiitos paljon. Kiitos paljon. Kattokaa, nyt on onnellinen mies. Voi vittu! Ai saatana. Ja sitten jengi on, miksi te ette ryyppää sieltä? Vittu, tää on tämmöntöötä! Vittu, te ette ryypää siitä! Ette vittu ryypännyt siellä roadtrippiä, vittu! Te ette ryypännyt siellä tarpeeksi ja roadtrippinut, vittu! Me ollaan kuule Atenkaan vedetty märkää niin paljon, että ei tarpeeksi. Te ette vittu ollaan ryypännyt! Ja vittu, ette ryypännyt tarpeeksi! Ollaan ryypännyt! No ette ryypännyt! Ollaan ryypännyt! Ette ryypännyt! Niin, jotain muutakin kuin... Niin. Tää kaveri on bevari. No, se kertoo. Pittu. Ei ois Toyota mainostanut. Ei. Mut toisaalta niin... Laita valkosipulia päähän.
Joo, maaneri voisi maistaa vähän, mutta laittaa purkkiin. On muuten hyvä leipä. No nimenomaan. Atte, se on Suomen paras. Okei, kiva. Ja hei. Joo. Kiitos paljon. Katsotaan, Atte on ensimmäistä kertaa teikkovessa, niin katsotaan mielipide. Ensi kuraa. On hyvä. Onko? Kastikin on hyvä, on tosi hyvä. Onko turhaa hypettänyt? Ei tollakaan. Tää on rapeilla. Tää on aivan saatana hyvä. Kannattaako ajaa Raahea sitten kebabille? Kannattaa. Ai vittu. Tällä ei tehdä huumekauppaa lennossa. Ai vittu, clip that shit, chatti. Näin se hoidetaan roadtripillä. Toi striimaus. Mä jatkan sit huomen golfin jälkeen, niin golfin jälkeen, kun mä lähden liikkuu sinne pohjalle. Vittu, ohittiks toi asuntoauto? Asuntovaunu just mun. Vittu, ohittiks toi vitun karavaanari mut äsken, häh? Miku? Ei vittu! Ohittiko toi Janne? Jannella on hyvät semmoset... Vittu mä leivo! Kato Miku, kun mä leivo! Vittu mun kyrpä sä oot! Vittu mä leivo! Vittu mulkku! Vittu kyrpä! Se katto mua. Vittu tuu saatana mua. Vittu kuselle haisuva lasikuitu kopikkaa vittu. Pyrkelee. Näin kuitattiin. Todennäköisesti kattoo mun formula vaihto. Hei, varo mun aurinkolaseista. Formula lähtö, formula vaihto. Mä pysäytän autoa. No mene jo. Mene. Mene! Ei ihan kahta viikkoa tu. Päivän vajaa. Lehtokurppa. Vittu se seuraa meitä. Johnny, la gente está muy loca. Mökiltä vittu poro tulee sieltä, saatanan vitun Petteri. Näetkö miten nopeeta tulee? Vittu, mä katon kumminkin tietää ja vittu huomaa tolleen. Clip that shit, mennä se ajan poro yli. No fuck vittu miksei. No fuck vittu miksei. Siis tää nyt kääntyi chatti teille. Teidän voitoks vittu tää homma. Te pääsette. Te vittu pääsitte golfrundille mukaan. No fuck vittu miksei.